Nelonen on sun kello... viis. Kello 4, kello 5, 7. Kakkonen, kolmonen, gate ja nelonen. Okay, group on hot. Sen kolmonen over cold. Nelonen, gate. Tulee eagle spikeja. Oikea gruppi kääntää teistä nähden vasemmalle ja ovat nyt jonossa keski- ja oikea gruppi. Vasen gruppi treilaa. Liidigruppi näyttäisi tulevan niinku kakkosen suuntaan. Middle-gruppi on target kakkosen. Siellä on kolmonen, 3000. Kolmonen, myös. Nelonen, vitonen. Contacts on teillä second group 105. Ykkönen targetet lead groupi. Se tulee kakkosta kohti. Kakkonen räkää nortti. Hyvä, kakkonen. Älä lähde liikaa pohjoiseen. Jatka vähän sinne northeastiin. Kaks. 15 mailia lähempään. Kolmas gruppi on myöskin kuumana. Vitonen kohde 103, 33 mailia, 2 kuumaa. Okei, lead gruppi kääntää kylmäks, ykkönen switchaa tohon middle gruppi 25 000. Kolmonen side. Nelonen vasemmalle 185, 24 mailia. Kolmonen vasemmalle 185, 16 mailia, 2 hottia. No mäkin tää sen lead gruppi tekee, onko se vielä kylmä vai kääntyykö se? Sieltä on yksi kone sua kuuma, yksi on bagit. Kuuma kakkoseen ja loput tulee sua kapsulta pintoihin. Nelonen, bagit. Te ootte nyt ajanut ne mukavasti kaikki yhteen sumppuun. Kakkonen Fox 3, lead gruppi, defensive. Kolmonen ja nelonen te ootte vihollisten, ette nyt eteläpuolella, mutta tuolla southwestissä. Mutta kakkoselle etästä. Mulla on radar rock vielä pikkuhetki. Pistäkää vitonen pistä tutka päälle ja ota vasemmalle 075. Ohista korkealle. Flankeri ampuu. One recommitin. 17 000. 8 mailia. Kello 10, 5 mailia, 2000. Vitonen ota sen suuntaan. 070, 11 mailia. Kakkonen on käytössä suoraan. Fox 5 mailia, flankeri 15 000. Kolmonen recommit. Ykkönen extending. Kakkonen defending. Alhaalla. Nelonen, onko näkyvissä? 060. Splash 1. Splash 2. Hyvä. Ykkönen, ota vasen korjaan. Jatka siihen. Disregard. Ykkönen sun oikealta kello 3 tulossa. 6,5 mailia banditti. 5000. Okei, ykkönen kontakti mun kello 12. Kolmoseen tulee, joo, banditti. Joo, Otko kakkonen merkissä, jos... 0,6012 mailia, 0,7013 mailia. 5000 ja jälkimmäinen 13 000. Kolmonen notsa, ampukaa se pois. Otko kakkonen merkissä, jos... Joo, Fox 1, joo, Fox 3. Vitonen, sun kello 5. Tälle kakkosen. 6 mailia, banditti. Näet sä osallotusta. Sun kello Oselotti on 2. Vitonen sun on paikalla. Vitonen sun kello 5, 2,5 mailia, 4000 jalkaa. Keimään kolmosella on F-15 banditti tuolla sisämaassa. Toinen siellä pinnassa. Mene niihin, tuleeko mun kyljestä ketään sisään? Kolmonen Fox 3, 3 mailia, mun tulee kello 6 ohjista. Apua 0, 1, 5, 10 mailia. Nelonen suoraan sun takana, maili. Vittu kelokka. Tuolla on oma mun kello 12. Mulla on banditti ku tossa eagle. Mä menen auttamaan. Elikkä kapsu, sä oot ensimmäisenä, sun takana on vitonen. Vitonen sun takana 2,5 mailia on 2000 banditti kutosessa. Voittakaa kääntää eteläisellä pohjasta. Vihollisia on 3 jäljellä. Teillä on yksi selvästi erotettu, se ei tuu kimppuun. Te ootte nyt 3 vastaan kakkosena. Mulla on 2-4 mun takana. 2-4 ykkösen takana. Ykkönen käytä flankkeri ampuu, flankkeri ampuu. Ja vitonen voit kääntää takaisin suuntaan 1-2-5, 14 mailia lähin. 1-2-5. On targeted flankkeri 3000 pin 5 mailia. Spaikkaa minua. Se crashes. Hyvä, ykkönen toinen eagle 5 mailia. Hyvä,
kakkonen, siinä on sun viimeinen. Kolmonen, Fox 14 mailia singlesi. Nyt on kaksi. Tulee nyt flankerispaikkia kello 2. Mä ajan tätä Eagleä takaa. Mulla on flankerispaikkia kello 2. Gamer kolmonen. Mitä ohjata? Kolmonen 1-1-5, 14 mailia. Okei, okay, flankerin Eagle fade ton mäen taakse. Ykkönen ottaa suuntaan 030 hetkellisesti. Näet sä sitä banditti? Kolmastaan kakkonen ei tapeta. Okei, tälli banditti. 3-4 mailia sen takana. Ei mun... Se flankeri. Onks siellä mikä tilanne? On, siellä on tällä hetkellä se yksi, joka on tulossa ykkösen. Eli käännä oikealle 1-2-5, 13 mailia. Voitte. Kapsu hoitaa toista, se on kylmänä. Eli yksi vihollinen enää kuumana jäljellä. Nyt kolmonen, vitonen, te ootte suurin piirtein samassa paikassa, suuntaa 1-4-0, 11 mailia, vitoselle 13 mailia. Missä se flankkeri on? Ei tarvi huolehtia. Maalipeudessa. Ykkönen jatkaa tämän jahtaamista. Okei, okay. Kapsu suoraan sun eteläpuolella on se, mitä sä jahtaat. Sun suunnassa oikealla on kaksi, on se flankkeri. Okei, okay. Ykkönen, ota oikealle, kello 2, 6 mailia, flankkeri. Ja kolmonen on sen perässä. Lankeri ampuu pohjaseen. Tälle. Defensive. Kolmonen saa 6 mailia länkkäsiin. Hyvä. Ja vitonen ottaa 1, 3, 5, 17 mailia. Fox 2 flankeri. Fox 2 uudestaan. Okei, 15 neilaa mua. Joo, Splash flankeri, tää lentää vielä, Ei lennä. Flankeri splash. Hoilkaa se Eagle. Hyvä. Ykkönen, kolmonen, teidän eteläpuolella 3,5 mailia. Okei, tälli siihen vihollisen Eaglesin kääntänyt minua kohti. Defensive. Vitonen, se on 1,35, 10 mailia. 3,500, kääntää kylmäksi. Ykkönen, kolmonen, vitonen, kääntää kylmäksi vihollinen. Now, dragging south. 1,700 jalkaa. Kontakti. 5 mailia. Hyvä. Korkeutta. Mulla on nää ysimaikit, kaksi ysimaikkiä. Lähtekää kaikki nostamaan. Kääntää vasemman kautta kuumaksi. Mä kolmonen vetää 360. Se veti ihan rajalla kuumaksi. Vitonen ota suuntaan 080 11 maailia. Faded minulta. 3000 ykkönen. Outsoi. Kolmonen paukido. Se on 3000 kuuma. Kontakti kuuma. Fox 2. Kontakti 5 maailia. Fox 3 7 maailia. Ykkönen ja splash. Ampu jotakuta. Ja kaikki uudesta. Northwest TTV Bounderista pihalla. Fox 2. Splash. Ja korkeutta. Grand Slam.